Tervetuloa lehdistötilaisuuteen Kokkola jäähallin. Hermes Tuto päättyy 2-1 kotijoukkueen voittoon. Otetaan vauhdikkaasta ottelusta kommentit ensimmäisenä vierasjoukkueen päävalmentaja Miika Elomolta. Ole hyvä. Joo, onnittelu kotijoukkueelle. Hemmetin hyvä peli. Oikeastaan tappio ei edes niin kuin harmita. Välillä tässä lajissa hävii ja se tapa, millä sitten se tappio tulee, niin tänään sillä ei voinut mitään. Mun mielestä pelattiin erinomainen peli, tultiin hyvin peliin. Toinen erä niin kuin ihan dominantti ja vähän niin kuin meinattiin niin kuin päästä se tuskastuminen noissa maalipaikoissa niin kuin sinne penkille, mutta hyvin jätkä piti kuitenkin. Et ainut, että ei käytetty niitä paikkoja ja ei ehkä kiekko pomppinut. Et tasainen kärkipeli, kotijoukkojen maalit, ohjaus ylivoimalla ja sitten joku pomppu, mitä näissä tulee. Oikein hyvä. Tästä on hyvä aloittaa. Me ollaan aika paljon nyt reissussa, niin hyvillä mieli. Kiitos. Kiitoksia oikein paljon. Otetaan kotijoukkoa Janne Tuunasen mielipiteet. Tosiaan siinä tuli jo aika paljon niitä pääasioita kohdilleen. Viisikkopeli ehkä toisen erään loppuun saakka Tuton hienoisessa hallinnassa, mutta Hermes loistavasti pystyi pelata tuon johtoasemansa sitten loppuun saakka. Miten itse näit ottelu? No joo, eka erä oli kuitenkin suht tasainen, että siinä oli ne paikat, kun jouduttiin vähän pyöriä omissa pidempään, ettei oikein päästy iskeen. Ja vähän liikaa tyydyttiinkin siihen, että vaan puolustaa keskustaa, mutta toimi sen verran, ettei ainakaan omiin tullut. Et siinä oli paikkaa vähän kummallakin tehdä. Ja toka erä oli niin kuin välillä alkuun siihen hyvää hyökkäystä, mutta sitten kyllä me tehtiin niin järkyttävän huono kielisiä ratkaisujakin. Ja sitten Tuto pelasi hyvin, että kyllä me siinä niin kuin olin viimeinen kymppi, niin oltiin enemmän ottavana osapuolella. Tuolta tänään oli puheita, että pitää saada nyt enemmän maskia ja tukitoimia sinne maalle maalin teossa. Ja oikeastaan ne kummatkin maalit tuli sit siitä, että siihen mä oon tosi tyytyväinen, että pelaat niin kuin ottaa koppia noista jutuista ja pystytään niin kuin parantamaan, koska viimeksi Turussa niin ne puuttuu oikeastaan aika täysin, että ei me sinne maalle hirveästi menty, vaikka silläkin pystyttiin voittamaan, mutta se oli se hyökkääminen sen takia aika vaikea. Tänään onneksi siinä parannettiin. Ja se meidän eniten tyytyväinen tähän totta kai 3 pisteen lisää, sen 3. erään pystyttiin parantamaan peliä sitten. Että oltiin se toka erä alakynnessä, niin se oli se eka sanotaan 13 minuuttia niiden maaliin, niin se oli meidän tosi hyvää johtamista pelaamista, että pystyttiin hyvin hyökkää ja pysyä kiekossa vähän fiksummin kuin se toka ja eka erä. Ja se sitten riitti tänään pisteeseen. Sitten sen jälkeen se loppuviimeinen 7, niin se on aina miekkailu, kun maalinpeliä ollaan. Niin onneksi miekkailtiin sen verran hyvin, ettei tule omiin. Vielä jatkokysymyksenä tähän. Tuo Hermeksen puolustus tällä hetkellä on lähes täynnä B- ja A-junnutasoisia kavereita. Silti joukkue pystyy näin timanttisiin esityksiin sarjassa. Niin tämä haluaisit itse kommentoida nuoren joukkueen tekemistä tällä hetkellä? No, nuoret ainakin uskaltaa pelata ja meillä kyllä saakin uskaltaa pelata, mutta totta kai. Sitten näkyy Tuto kuitenkin fyysinen joukko, pelaa hyvää kiekkoa, niin kyllä se näkyy noissa toka erässä ja siinä eka erän muutama pätkä, mikä on, niin välillä näkyy siinä, että joudutaan olemaan ottavana osapuolella, mutta taas sekin kuuluu tähän lajiin, että pitää pystyä sietämään ne tietyt tilanteet sitten. Ja tänään hyvä maalivahtipeli auttoi siihen myöskin, mikä on viimeisessä parissa pelissä ollut, saatu niitä pisteitä, että ei niitä pelejä pysty voittaa tai olla sarjan piikkipaikalle, jos sulla ei maalivahtipeli ole kunnossa, ja tällä hetkellä meillä se on kunnossa. Kiitoksia oikein paljon kummallekin valmentajalle. Hyvää kotimatkaa Tutolle ja tsemppiä tuleviin matseihin. Kiitos.